Eli voidaan olla rauhallisin mieli. Selvä. Kiitos. Hei, mitä ne sanoo? Eli se sun testeissä ei ollut mitään hälyttävää. Eli onks mulla normaali? Olet. Mä tiesin tän. Mä sanoin sulle. No, kvanttifysiikan... Ei, Matti on kvanttifysiikka. Kyllä, kvanttifysiikka on jees. Ei nyt. Ei ehkä ei ole. Nyt otetaan ihan jees. Ei mitään uudinaaista. Ei mitään uudinaaista. Okei. Paha. Hei, milloin sä oot käynyt parkissa muuta viimeksi? Onko isällä mitään mielipidettä tähän asiaan, että miten leikataan? Mä luotan täysin sun arvostelut yhdessä asiassa. No, mun mielestä tää on ihan kiva tällaisenään. Vähän mä ehkä siistisin täältä niskasta, mutta muuten vois antaa kasvaa pituutta. Jes. Se on tosi hyvä tehdä niin. Leikataanko sultakin? Muthan just rinnassa. Mitäs muuta kuuluu? Ui. No mikäs tässä? Jos naisten lehtien lukemista voi kutsua hommiksi, niin joo. Asiakkaat pitäisi käydä vähän enemmän. En tiedä, pitäisikö vaihtaa kaupunkia vai? Tuli vai ei missään tapauksessa. Tuut mulle hommiin. Vaikka on vieläkin auki. Minne nakki meni? Siellä! Juuso Lehto. Lava huippujuusto. Juuso Jahas, aloitetaan. Joo. Näyttää siltä, että meillä on hyvät edellytykset aiemmassa lounaan. Molemmat osapuolet ovat ilmoittautumassa. Tässä on meidän sopimus. Saitko meitä? Joo, kiitos. Mutta mä haluaisin kuitenkin huomauttaa, että kaupan purkaminen on voimakas toimenpide. Se edellyttää suurta vahinkoa ja sellaisesta ei vieläkään ole kiistatonta näyttää. Kaupan purkusopimuksen ehto. Tehän me ostitte talon asumistarkoituksessa. Kyllä, oma koti perheelle. Toistan. Kaupan purku on sopimuksen ehto. Ja jollei se käy teille, niin voidaan lopettaa tätä. Me suostutaan edellyttäen, että siirrytään menee vain vahingonkorvausta. Viski! Tulee. Oi.